Vaan saa pikaa nähdä, miten se käy sen Pöllölaakson kartanon vieraiden kanssa. Nimittäin tälle seuraavalle poppolle se on koko eteläinen Keski- ja Pohjois-Eurooppa ja kaikki skandinaaviset maat. Ja tänä iltana he on täällä livenä Pöllölaakson kartanossa. Culture Beat ja biisi on Inside Out. Come on, I want you to clap your hands. Come on. All right. Go ahead. Go ahead. Love shall not evade me. Pursue it, I shall. Hearts entwine my mission. The tolling of the bells. Only when you found me. I am no more. The games of games have ceased. Love you to the core. I'm inside out. Ja nyt se tulee, kuulkaa. Tää on Culture Beat ja biisi nimeltään Crying in the Rain. This is Culture Beat. Backed by insane demand. Bridging the lands. Bringing back the shape with the sound.
Now we want all of you to party right now. Whoa. Come on, clap those hands. Come on. Mr. Vain, Anything, Got to Get It ja niin edelleen. Ja nyt viimeisimpänä tuoremmalta albumilta Inside Out. Siinä vain joitakin esimerkkejä saksalaisperäisen kokoonpanon Culture Beatin menestyksestä viime vuosina. Mutta mikä mahtaa olla tämän menestyksen salaisuus? Welcome to Finland, Culture Beat. Thank you. Jay. We start with an easy one. What is the secret of your success? Who knows? No, how would you characterize your music, analyze it? It's a high energy, very melodic. It's, you know, ear catching, you know, the chorus is really stick in your head. It's just good dance music, I think. Mm-hmm. It's a lot of different things as well, like eclectic, different cultures within the music, you know. Yeah. Because our producer, Torsten Fensler, he had a vision, a dream, like to get different people together. Yeah. And then the team is quite international, was it? Yes. Mm-hmm. You're from? I'm from London. Yes. New Jersey. Yeah. The production team is from Germany, so it's a good international elements. Culture beat. Exactly. Menestyksen salaisuuksia ovat kuulemma muun muassa tarttuvat melodiat ja rytmit sekä myöskin sitten kansainväliset elementit ja tekijät. Tanja on kotoisin Lontoosta, Jay New Jerseystä, Yhdysvalloista ja tuottajatiimi on saksalainen, joten kyllä nykypäivänä aivan niin kuin kuuluukin Culture Beat, eli hyvin kansainväliset tekijät.
How has the success changed your life? Has it, anyway? Yeah. Of course. Very busy, traveling a lot, constantly. Yeah. Do people know you as Culture Beat, or do they know you individually, Tanya and Jay, or are you a team? We are a team, yeah. But we get recognized individually as well. Ja tietenkin menestys on sitten muuttanut heidän elämänsä sillä tavoin, että siitä on tullut paljon kiireisempää. Menestys vaatii hintansa paljon matkustelua ja esiintymisiä. Ja he kokevat olevansa tiimi, mutta ihmiset myös tunnistavat heidät yksilöinä. So what is your next goal? What kind of future plans? Well, we look forward to starting our tour of Germany on the 9th. And we have our new single out soon at the end of the month. Mm-hmm. Crying in the Rain. Yeah. And the video as well. We shot in Hong Kong. We'll be on the road. Busy. Ja tulevaisuuden suunnitelmat kuulostavat hyvin kiireiseltä. Alkamassa on kiertue Saksasta helmikuun 9. päivä. Toinen single-lohkaisu uudelta levyltä, Crying in the Rain, on juuri tullut ulos ja sen video kuvattiin Hongkongissa, joten elämä jatkuu hyvin samantyyppisenä kuin aikaisemminkin, eli kiireisenä. And now this is, you are not for the first time in Finland. No, a couple of times before. Mm-hmm. You played here in a club. Mm-hmm. And now just a couple of days, quick visit and then up to Germany. Ja nyt he ovat sitten muutaman päivän kiireisellä visitillä Suomessa ja sen jälkeen takaisin Saksaan. Tämä ei suinkaan ole ensimmäinen kerta heillä, kun he ovat maassamme vierailemassa. Muutama kerta on jo täällä tullut käytyä. Ja nyt muun muassa tällä kanavalla lauantai-iltana Pöllölaakson Aarre-ohjelmassa Culture Beat. Thank you for your visit. Thank Have you. A nice visit Thank in you. Finland and good luck Thank in the future. Thanks. Thank you. Bye. Woo!